Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Jos tykkäät tästä jaksosta, anna tälle videolle peukkuu, ilman muuta subscribea mun kanava ja laita notificationi päälle, niin sä et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä sun kavereillesi. Jos sua kiinnostaa saada itsellesi unelmien sixpackin, ne hienot vatsalihakset, joita me kaikki miehet varmasti halutaan, tsekkaa mun uusi Sigma Abs Sixpack treeniohjelma. Tää on treeniohjelma, jonka mä itse loin tämän vuoden alkupuolella, ja mä lähdin toteuttamaan sitä joka ikinen aamu. Tää ei ole helppo ohjelma. Sä joudut sitoutua joka aamuiseen vatsalihasharjoitteeseen, jonka sä suoritat heti aamulla ennen aamupalaa. Tää vaatii sulta 5-30 minuuttia harjoittelua aamusta, ja se suoritetaan mieluusti joka päivä. Voi kuulostaa hurjalle, mutta jos sä oikeasti haluat ne vatsalihakset, niin ne täytyy ensiksi rakentaa. Koska esimerkiksi mulla ei ollut kauhean syviä vatsalihasuria, ja vaikka mä olin todella alhaisessa rasvaprosentissa, ne vatsalihakset ei vaan popannut esille. Se oli semmonen mitättömän näköinen lauta, se mun keskivartalo. Mut kun mä lähdin toteuttaa tätä Sigma Abs -treeniohjelmaa, mun vatsalihasurat vaan syveni, diitelit kasvoi, ja mä jaksoin jopa jännittää mun keskivartaloa paljon paremmin, ja kaikki ihmiset sosiaalisessa mediassa alkoi laittaa mulle viesti, että Timo, mitä ihmettä sä oot tehnyt sun keskivartalolle, kun sun vatsalihakset erottuu noin hyvin, vaikka et sä ole vielä kauhean tiukassa kunnossa. Tää Sigma Abs on se ohjelma, jolla mä toteutin tän ja loin itselleni vihdoin ja viimein nää unelmien vatsalihakset. Joten jos sä oot tekijä etkä puhuja, tsekkaa tää Sigma Abs -treeniohjelma ja hanki itsellesi myös nää vatsalihakset. Tietysti rasvaprosentti vaikuttaa todella vahvasti siihen, miten ne sun vatsalihakset erottuvat, koska jos sulla on iso kasa rasvaa siinä vatsalihasten päällä, niin ihan sama kuinka iso vatsalihakset sulla on, niin ne ei sieltä pysty erottumaan. Joten me ollaan luotu reseptikirja, jossa on erilaisia reseptejä niin rakennuskaudelle kuin myös rasvanpolttokaudelle. Löytyy makeita reseptejä, löytyy suolaisia reseptejä, löytyy korkea hiilihydraattipitoisia reseptejä ja sekä löytyy matala hiilihydraattipitoisia reseptejä. Löytyy pullia, kakkuja, hamppareita, pizzoja, kaikkia niitä herkkuja, joita me haluttaisiin oikeasti joka päivä syödä, mutta niiden epäterveellisten ja huonojen ravintoarvojen takia me ei niitä voida syödä. Mutta tässä reseptikirjassa me ollaan luotu proteiinipitoiseksi resepteiksi näitä jokapäiväisiä unelmaherkkuja niin sanotusti, joten tämä reseptikirja voi auttaa sinua muun muassa siinä, että sä jaksat noudattaa sitä sun ruokavaliota, koska sä tiedät, että hei, illalla mulla odottaakin kotona proteiinipizza ja Pepsi Max jäillä. Elikkä mun ei tarvitse käydä pizzalla, koska mä saan syödä pizzaa, enkä mä tule poistumaan mun omasta ruokavaliosta, vaikka mä syön pizzaa. Eli tää reseptikirja voi auttaa sua just siihen, että sä löydät semmosia kivoja asioita, joilla sä voit pitää sun arkista ruokavalioa paljon miellyttävänä. Vaikka me ollaan dietillä ja harrastetaan ehkä kehorakennusta, niin sen ruokailun ei tarvitse olla koiran tapaista samaa mössöä laatikosta, vaan luusikalla laitetaan suuhun. Se voi olla aika puuduttavaa, eikä sitä välttämättä jaksa lopun ikää tehdä. Eli jos sä haluat tehdä sun omasta ruokailusta huomattavasti mieluisampaa, maistuvampaa, herkullisempaa, niin tsekkaa tää reseptikirja. Nämä kaksi kyseistä tuotetta, eli Sigma Abs -treeniohjelma sekä reseptikirja, ovat yhteistarjouksessa hintaan 59,90. Infoboksista löytyy linkki näihin tuotteisiin, joten jos sä haluat itsellesi hyvän treeniohjelman vatsalihaksille sekä löytää herkullisia proteiinipitoisia reseptejä, tsekkaa tää linkki. Kiitoksia kaikille, nähdään podcastin parissa. Berberiin, mä en pysty syömään berberiin, niin mulle tää laatta siitä aina, kun mä syön sitä. No, mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä oon berberiin kokeillut monta kertaa aloittaa uudelleen, aina lentää laatta. Ei hajukaan mitään. Joo. Timpan naama siis on... Mun naama on mitä? Naama on kaventunut. Miten se on voinut kaventua, kun mä vittu sä saan 10 kiloa painoa lisää? Niin, mä tiedän, tää näyttää ohuelta. Mut joo, meillä on nauhoitus käynnissä. Teidän pervoilut tuli tuohon nauhalle. Oisko tää jakso numero 48 tai 9? Mutta paljon on tapahtunut, paljon tulee tapahtumaan monella eri alueella.
mä oon vähän laginen, mä oon kyllä selvinpäin, mutta en pitkään, joten tää, että mä lagaan tässä lähetyksessä, niin se ei johu nyt oikeasti mistään päihteestä, jota tämä lähetys tulee pitää sisällään kuitenkin, mutta siis niin kun, mä oon vaan nyt jotenkin vähän väsynyt ihminen. Mutta tässä olisi paljon juttuja, mitä voitaisiin puhua eri aiheita, mutta aloitellaanko ihan kuulumisista, vai heillä vähän kuulumisia, mitä kellekin kuuluu? Mä sanon tähän alkuun, että mä ehkä joudun lähteä tästä ajoissa, mutta mä en ole ihan varma vielä. Katsotaan. Jes, mitä Pekalle? Niin. Ihan tässä, koska selkäni. Missä sä rikoit selkäs nyt? Menikö pahasti? No, vähän pelotti. Viikko sitten maanantaina, niin oli sen verran porukkaa salilla ja mä en normaalisti tee smittikyykkyä, kun sitä ei nimenomaan kannata tehdä, kun se on niin lukitsy liikerata siinä. No, piti tehdä häkkiä, mutta ei sopinut sinne väliin tämmönen, menin sitten smittiin ja lämmitellessä sinne toiseksi viimeisellä sarjalla, niin tuntupa karva vasemmassa yläpuolessa, semmoinen pikkuinen napsu ja... No, sä jatkoit, Toni, ja sit se meni. No, yhden sarjan tekemään sen jälkeen. Kyllä mä sanoin, että ponariten voimailla, että on vitun viisaa. Vittu, ne on tyhmiä ihmisiä. Mä ajattelin, että se vaan on, katoin joku tämmönen pikku kireys sieltä napsativan pois. Joo, se napsahti paikoilleen. Tää on kaikista paras, kun ihminen, joka ei tiedä hevon vittua ihmisen anatomiasta, ne kuulee joku tällaisen naksan. Nyt se napsahti paikalleen tai jotain. Tämmöistä asiaa ei ole olemassa, että sun lihas napsataan tai nikama napsataan paikalleen. Toi ääni, tiedättekö mistä toi ääni kuuluu? Se kuuluu siitä, kun se sun nivelen sisällä on kaasukupli ja se kaasukupla poksahtaa. Joo. Sillä ei mitään tekemistä sen, tuli liikkuvuutta lisää. Eli vaikka siitä ei kuulu ääntä ja sä teet näin, saat sen täysin saman efektin. Mutta koska ihminen on niin tyhmä, että se yhdistää asioita, niin kuin ääni ja sitten joku olotila, ne tuli yhdessä samaan aikaan, vaikka ne on mitenkään liitännäisiä toisissa. Ja sitten ihmiset ajattelee, että tuon alasella pitää naksahtaa, että se on auki ja liikkuva. Niin kuin, okei. Joo, mutta se tuntui tuolta niin kuin pakaran tuolta sivulta. Ja mä en siis viittunut Pekalle, etteikö Pekka niin tietäisi, mä olen tullut vaan rajuttu mieleen, mutta siis kyllä. Mutta joo, siis se ei sitten tiistaa aamuna, niin ei päässyt sähmistä ylös. Ja säteili tuohon vasempaan jalkaan, minkä se aikaisemminkin oli, että voi vittu taasko. Ja just kun piti tämä aloittaa, tämä preppailu nyt, niin no, ei mitään, saattiin siihen hyvää käsittelyä tuossa tuo yksi Niko vetelisen kupeella ja kalvorauhalla, niin tosi rennoksi ja sitten kaksinkäsin tramaalia naama. Ja se... Joo, se on. Se on näköistä, että mä... Mutta se onhan vanha masennuslääke, niin kyllä se auttaa muuten vähän päänkaasseet. Niin, siitä se lähti sitten. Paheni kyllä se ensin käsittelyn jälkeen illalla. Tiistai-iltana ei kyllä paljon tullut käveltyä, mutta keskiviikkoaamuna sitten aivan jäätävä hyvä oli jo siis silleen, että se varmaan niin kuin... Sehän on mennyt. Napsati paikalle. Niin. Mutta ei siinä muuta voi jännitti, kun mun piti lähteä torstaina sitten käymään tuolla Arilluna Ruotsissa, niin semmoinen kevyt vuorokaveri reissu, niin 1200 kilometriä autossa ajamista ees taas, niin me saatiin siihen, kun tämä tyypillinen Ari, soitin Arille, että tämmöinen nyt kävi tossa ja muuta, niin Ari sanoi, että ei sillä mitään ole pahemmin käynyt ja muuta, että katsotaan tuohon vähän juttuja, niin tuolla salin puolella, niin sitten ensimmäinen asia, mitä mentiin Ruotsiin ihan parantaa, ruvettiin rennomman jalakin ja elikkä mitään, sitten seuraavana aamuna siitä, kun oli se reeni tehty, niin ei mitään kipuja, että se todennäköisesti mulla teki sen, että mulla on ollut aika leveitä jalka-asentoja nyt jalkareenessä. Ja vähän yrittänyt ehkä ylikorostaa sitä pakaran ja ehkä sisäreisiin ja takareisiin mukaan tuloa siinä. Niin se toi lantion kireys tuosta vetää sitä ryhtiä vähän huonoksi. Se sitten jostain esimerkiksi mitissä se ei anna yhtään periksi. Meillä on noita HC-kymiin. Niitä, tiedätte varmaan, niitä PTV:llä on yleensä tässä mitään hemmetin jäykkiä, ei yhtään anna periksi. Joo, tietysti... vittu, mä tykkään siitä, joo, ne on hyvissä mitään kyllä. No joo, mutta periaatteessa semmoinen teknokymiin, sen tiedätte semmoisia rämiskejä, se antaa vähän periksi siellä, että jos sulla pikkusen on virheasento vaikka sitä liikettä tehdessä, niin tuo ei anna yhtään periksi, siinä oli se syy todennäköiseksi, miksi meni, ja enkä ole ainut.
mä juttelin Niklaksen kanssa tästä kanssa, niin hän oli paskonut itsekin se selkeä silloin nimenomaan Smith-kyykyssä. Ja yksi toinen kaveri, kellä posahti 3 välilevyä, niin tuli Smith-kyykyssä, kun se ei anna periksi yhden. Mm. Niin enää ikinä, jos näette mun ikinä tekevän Smith-kyykkyä nyt, nää. Tulkaa lyökkää minun nenään. Saa lyödä. Ihan siis oikeasti. Saa tulla ja tintasta. Nyt kun asut niin kaukana, niin ei pääse vakoilemaan. Nyt joku podcastin kuuntelija kuuli ton jutun. Niin. Ja se luuli, että se tarkoitti myös sitä. Ja sit Pekka on joskus 12 aika yksin yhä salin. Sillä, joo, ei täällä ole ketään. Ei, kyllä mä voin tehdä. Se tulee sieltä kesken sarja ja Pekka tippuu sen tangon alle. Joo, mutta semmoinen ei mitään, nyt on ihan hyvä, ja maanantaina aloiteltiin vähän pikkuinen ruokia puottelemaan, ja 19 viikkoa kisoihin aikaa. Ja paljon ylipainoa. No ei oikein. Mä katson, mä painoin 90,8 painoin. Itse asiassa silloin viikko sitten maanantaina ennen sitä jalkareeniä siinä, niin sen verran, ja nyt kun katsoin tuo paino, niin 87,4 oli. Mä en ymmärrä, se heittelee niin ihan sikana, mutta mä tiedän, että se on tuossa ylihuomenna, niin se on todennäköisesti 91. Vähän tämä kroppa reagoi aika herkästi kaikkeen. Onko Pekka kuullut, että oliko ne nyt tiputtamassa Pro Classic Fysiikin painoraja alemmas? Ei ne Classic Fysiikkiä puhuta, mutta okay. Sortsisarjalaista. Niin niille tulee painoraja? Joo, ja se tulee vissiin vasta ensi vuonna. Joo, tämä nykyisen Mr. Olympian jälkeen olikohan niin on. Mutta se on tosi hyvä kyllä. Mutta ei se ihan älyttömiä mun mielestä. Onko se sun mielestä hyvä, että ne sortseihin tulee se? On. Okei, mä oon eri mieltä. Mä perustelen oman vastauksen. Jos niin kun se pointti, miksi ne laittaa sen rajan, on se, että ne kasvaa liian isoiksi. Mutta tämä on freak show, yeah? Eli se, mitä Classic tai Shortsisarissa halutaan, niin mahdollisimman pieni keskivartalo ja mahdollisimman leveä hartialinja. Ja se on aika vaikeaa kasvattaa sitä hartialinjaa tietyn pisteen läpi ilman, että se keskivartalo leventyy. Et mun mielestä sit, jos keskivartalo alkaa leventymään, niin sehän menee kuntoon, vaan fysiikka menee taaksepäin ja se ei enää ole sitä shapea, mitä ne hakee. Eli mun mielestä siinä mielessä ei pitäisi olla tuota painorajaa, koska siitä ihmiset vaan jättää jalat kokonaan reenaamatta, koska niitä ei arvostella, koska siinä on sulla vaatteet päällä. No mut hei, eihän se kuulu siihen lajiin. Eihän siis silloin, kun mä penkkasin kovaa rautaa, vittu, mä oon kiinnostanut yhtään, minkä näköisen mun kuivu. Niin, ja no, hei, no. Tästä tulee taas siihen, että nyt sitten ehkä kehonrakennuksessa ja klassikfysiikissa sitten tulee vaan entistä kovempia jätkiä sinne, koska elikkä vittu kasvattako sitä maahan, pitää vähän. Jos sinne halutaan leveitä hartioita, kapeita vyötäröitä, sehän on se koko kehonrakennuksen pointti. Mm-hmm. Ylipäätänsä, olipahan se nyt mikä tahansa raskas sarja tai mikä ikinä onkaan, niin en mä ymmärrä, että miksi se nyt niin kuin haittaisi siinä sortsissa. Sortsi on semmoinen mallipoikasarja ja tätsit sitten mänkkät kehonrakennuksia klassikkiin lopulta. Miten minun mielipide on tuosta painorajasta? No mä oon vähän huono sanoa, kun mä oon niin nyypiä koko tää homma. Mä oon siis ensimmäisellä prepillä vittu elämässäni koko. Mulla ei ole kosketuspintaa niin oikeasti tähän. Mun mielipiteet ei hirveästi ole valideja tässä vaiheessa. Sitten mä voin situreta itseäni niin kehon rakentajaksi, niin sitten mä voin antaa tällaisia valideja mielipiteitä. No miten Allan? Allan lähti nyt, ja onko sulla tavoite alle 90 vai? Joo, kyllä. Ja paino katsotaan, on nyt joku 100. Kummallista, on hämmästyneen näköinen. Paljon sä olit pitkä? Mä 174. Eiku niin, sä olit vielä noita hobbit-tyyppejä. Niin just. Joo, mä oon tällainen aika. Sori Pekka, sä oon peukalolla taas. Mä kuulun itsekin niihin hobbitteihin. Ei, 174 on aika täydellinen kyllä kehonrakentajalle. Kyllä, siis kehonrakentajan roolissa, jos mä niin menen 90, niin mä olisin mielellään 4 senttiä lyhyempi. Mutta so not. Mun mielestä 174-175 alkaa olla jo raskaan sarjan. On. No mitä Allan, onko sulla jotain kaveria siinä katsomassa tätä hommaa läpi? Ei ole. Tällä hetkellä niin kuin, mä haluan tehdä tämän yksin. Tämä on ensimmäinen kerta ja ehkä ainut kerta. Mä haluan tehdä tämän niin paljon yksin kuin mahdollista. Ei, realiteetit on oikeasti olemassa kaikilla, kun mennään tekemään ensimmäistä kondista. Ei se tuu olemaan mikään voittajakondis, ei se tuu olemaan nuollun kireä. En mä usko, että tällaiseen kondikseen pääsee, vaikka mulla olisi ihan guru,
siinä niin kuin opastamassa. En mä usko. Mä, ja ensimmäisen kerran, kun mä oikeasti teen tämän, niin mä haluan mennä tänne ihan yksin. Toki mä kuuntelen ympäristöä ja sellaiset asiat, mitkä tuntuu siltä, että mä voin tehdä ja kuulostaa omassa päässä järkevältä, niin niistä mä otan kyllä niin kuin vaarin ja laitan korvan taakse ja pyrin suorittamaan sellaisia asioita. Mä en kuitenkaan tiedä läheskään kaikkia, mitä mä tässä teen. Mä teen tosi paljon niin kuin, fiiliksellä ja plus sitten, että mitä muut kertoo, miten pitää tehdä. Mutta varsinaista mentaali, siis valmentaja ei ole. Mä voisin avaa vähän omaa juttua tuosta omaa viime preppi kautta nyt, koska sä vaan niin kuin puhut samasta aiheesta. Eli mulla oli toi sama. Mulla on oikeasti aika paljon tietotaitoa. Mulla on tutkinut, lukenut paljon. Mulla on tosi paljon erilaisia kontakteja ja kaiken näköisiä kyselyjä. Anteeksi, mä keskityn. Älä käsitä väärin. Mä en sanonut, että mulla on mitään tietotaitoa. Mähän menin ensimmäistä kertaa. Niin, joo, mä ymmärsin. Mä puhun itsestäni tässä. Elikkä, ja mä halusin niin kun sen takia tehdä itse preppiä. Mulla ei ollut valmentajaa nyt noissa viimeisessä kahdessa kisoissa, missä mä olin. Ja mä halusin nimenomaan niin kun testailla ja kokeilla eri juttuja, kiikkoja, katsoa mitä ne tekee ja epäonnistuu tavallaan. Sitten mun ei tarvitse, että kun se on itse tietoisesti tehty, jos se kokeilu olikin huono negatiivista tulosta, niin mä tiedän, okei, toi ei toimi ainakaan tässä tilanteessa. Tuota virheitä ei kannata toistaa. Mä en ehkä pystyisi tällaisia testejä tehdä niin paljon, jos mulla olisi joku toinen ihminen kertomassa mulle asia, mitä tehdään. Eli mä saan tosi paljon noista mun edellisistä kisoista niin kuin lisää kokemusta ja tietotaitoja, asioita, joita mä voin käyttää esimerkiksi mun omiin valmennettaviin. Sitten viime kisan jälkeen sen Riossa, kun mä olin oikeasti aika niin kuin rasvaprosentin puolesta aika hyvässä kunnossa. Mä en ikinä ollut noin kireä. Että sinne jäi vähän vettä pintaan. Ihan pikkusen toki voi kiristää aina enemmän, mutta se oli niin kuin, että perso oli jo kutsella. Ja mä katselin just äsken näin podcastia vielä nyt niin kuin viimeisiä poserausvideoita, niin se kunto oli tosi rasvaton. Niin kuin, ja se meni koko ajan eteenpäin hyvin. Ja sen Rio-kisan jälkeen mä yritin taas, että mä halusin, että okei, nyt mä haluan ottaa valmentajan tähän, joka antaa ohjeet niille viimeisille hetkille, että se sun mielessä heittelee ja keksii kaikkea, ja sä et näe itseäsi mitenkään realistisesti. Mä muistan, kun mä kattelin itteni kisan tietin viimeisillä päiviltä tälleen, vaikka siellä ennen Rio-kisaa, niin mä katsoin vaan koko ajan, että ei, mä oon ihan läski, vaikka ei siellä ollut rasvaa vittu missään. Että se oli, kunto oli hyvä, että mun oma mieli tekee temppuja, niin mä halusin itselleni valmentajaa. Ja mä otin tosi moniin ihmisiin yhteyttä. Ja ei tullut, niin kuin jotkut vastas, jotkut ei edes vastannut. Ja mä laitoin kaikki kisakuvia ja näytin sen fysiikan. Ja se oli niin kuin tosi hyvä niin kuin valmennuksen haakuviesti, minkä mä oon lähettänyt sille. Että se ei ollut vaan sille, että hei, onko sulla paikkoja valmennuksen, vaan sille ihan kunnon esittely, että kuka mä oon, mitä mä teen, niin kuin kaikki tavallaan. Ja vaikea oli kyllä saada valmentaja itselleen. Semmosta niin kuin, että mä kyselin brasseja, mä kysyin jenkkejä. Ja siis jotkut vastas oli esimerkiksi täällä yksi semmoinen tosi kova brasilialainen valmentaja, jolla on valmennettavia Mr. Olympiassa asti niin kuin kisaamassa ja näin. Mutta se vastasi niin hitaasti, että mä ajattelin, että ei tätä kiinnosta niin paljon. Niin kuin, ja jos se vastaa noin hitaasti, niin ei sillä ole aikaa jotenkin mulle, vaikka se sanoi, joo, mulla aikaa. Mutta se niin kuin, jos mä sain käsityksen, se meni 2 päivää vastaan mun viestiin, niin ei se ole sitten ehkä se, mitä mä haen tavallaan. Niin. Sitten, se oli varmaan viime viikon keskiviikkona. Mä olin aika väsynyt, taisin viime podcastissakin puhua sille, että mä olin aika väsynyt, mä en jaksa enää, ja se kunto on jotenkin mennyt eteenpäin. Ja sitten mulla kävi vielä semmonen kämmi, että mä injektoin, ja mulla oli neulat loppunut, ja mun kaveri toi mulle toisiin neuloja, ja ne oli vähän pidempiä neuloja. Ja sitten mä laitoin etuolkapäähän, ja sitten mä vähän kattelin sille, että joku kohta, missä ei tee se verisuoni, kun tuossa menee niin paljon verisuonia. Mä vaihdoin vähän uuteen kohtaan, pidemmällä neulalla, luonnollisesti aina pohjaan asti, ja se laitetaan. Ja se meni liian syvälle mulla tuossa. Ja mä truittas ehkä alle 0.5 milliä, mä sanoin, oi saatana, niin kuin sattuu oikein, tiedätkö. Siinä mä tajusin, että ei vittu, se on niin kuin luussa ja jänteessä asti kiinni, se, tiedätkö, se. Mä nappan sentin taakkepäin ja laitan loppuruutan, ne enää sattunut. Mutta se itse asiassa alkoi sattumaan ja sitten tietenkin, jos on mennyt sen jänteeseen, tiedätkö, se öljy, niin hirveä tulehdustila sitten päällä. Mä en pystynyt 4 päivää liikuttamaan mun kättä siinä. Se mä olin vähän silleen, no mä en pysty edes poseeraa, hyvä kun mä voin tehdä kardio tällä hetkellä, tiedätkö, niin. Ja se mä olin sieltä, että okei, mä skippaan noi kisat, koska mulla on se qualification nyt noihin isoihin kisoihin vuodeksi. Ja sitten samaan aikaan mä löysin itselleni valmentajan, niin nyt me mennään luultavasti näillä näkymin
joulukuun alussa tosi isoon kisaan sitten. Et mä otan tässä pari kuukautta vähän rauhoitun ja palauttelen ja sitten aloitan niin kuin tavallaan prepin alusta silleen, kun 10 weeks out, 12 weeks out sen kanssa sitten. Joo, mä, siis ei mulla niinku sellaista mitään varsinaista syytä, että miksen mä otan valmentajaa, mutta tota, onhan Suomesta varmasti löytyy, onko Pekalla valmentaja? Joo, mulla on ollut aina. Joo, kyllähän Suomesta löytyy ihan varmasti asiantuntevaa porukkaa, mutta jotenkin... Niiden kemioiden niin, täytyy mätsää, tiedätkö? En mä sitä sano, varmaan mätsää monenkin kanssa, että ei se siitä olekin, mutta jotenkin tuntuu luonnollisemmalta tehdä ensin. Ja sanotaanko tälle, että se ehkä tuommoisessa sinun tapauksessa, kun se on tämmöinen vähän ehkä tämmöinen extempore tavallaan jopa toisukin. No se on, niin se, että hyövyt sä sitten loppuunsa siitä valmentajasta juurikaan mitään, kun se ei tiedä sinun kehon toiminnasta ollenkaan. Tuossa ajassa se ei sitä, ehkä tuurillaan voi jotain oppia, mutta sä itsehän sä tiedät sinä parhaiten, mihin se reagoipi, minkä verran ja muuta. Mutta sitten lopussa just niin kun siellä ehkä tarvitaan just siellä viimeisellä viikolla sitten niihin jeesiä ja muuta, että ei se ja yleensä mitä jeesillä tarkoitetaan on, että se valmentaja heittää kapulot sun rattaisiin. Ja se pitää vaan, ei kun nyt vaan vittu oot ja rauhoitut ja älä nyt mene syömään tuommoista. Ja nyt niinku, ettei vaan, koska kaikki haluaa lähteä, nyt täytyy parata kuntoon jotenkin. Kaikki tekevät tuon tiimin päätöksen vikat 2 päivää aina. Joo. Ja kyllä sitten itselläni mä oon laittanut sillä tavalla asiat lukkoon. Mä tiedän, mitä mä pystyn tekemään tässä arjessa, mitä mä elän. Mä oon laittanut liikuntamäärät lukkoon. No, ruokaahan voidaan aina säätää silleen, että jos tuntuu, että se ei homma etene tai noin, mutta mä, siinäkin mulla on rajansa. En mä aio mennä sellaiseen olotilaan, että mä en pysty suorittamaan mun töitäni tai että mä en hymyilisi päivällä niin kuin, tai että mä en pystyisi vetämään mun isäroolia tai jotain. Että se, että tämä ei ole niin tärkeä. Ja nyt kaikki sanoo, että no vittu, älä nyt mene vasemmalla kädellä tekemään tätä, mutta mä annan sille niin paljon kuin mä pystyn, mutta mä en lähde säätää lääkkeiden kanssa. Ja mä en lähde säätämään millään tavalla, että mulla tulisi liian huono olo, että mä tekisin tämän niin kuin, no tiedätkö, miten kisaa yleensä mennään, all in. Tämä ei ole tällä hetkellä sellainen juttu, mihin mennään niin kuin hinnalla millä hyvänsä. Joo. Eikä tuossa sulla pelastaa niin paljon se, kun sä oot kuitenkin nyt tosi hyvässä kunnossa ja olettaen ainakin noista Instagram-kuvista ja muista. No, muokattu ja kaikki, että siellä livenä on nähnyt mitään. En mä muuten varmaan ikinä sua nähnytkään livenä ihan. Kyllä, ihan sun on sanoa mitään. Mutta anyway, niin... Mä haluaisin sanoa yhden, mä haluan antaa yhden vinkin. Kuuntele tai et, mut mahdollisimman paljon ja aloita nyt jo, viimeistään olisi pitänyt jo, mutta vitun paljon poseeraustreenejä. Jos sulla on hyvä kunto, huono poseeraukseen sä voit ottaa ihan paskalle. Jos sulla on huono kunto ja sä oot ammattilainen poseeraaja, sä voit korjaa sitä kuntoa sille, että sä osaat poseeraa pikkusen ja jaksat. Se, niin kuin poseerauskunto, että sä jaksat olla sieltä, etkä sä lähetä. Joo, kyllä. Siitä pitää mä, se, tota, ennen kuin mä lähden niin kuin tavallaan suorittaa sitä, mä en ole käynyt yhdessäkään minkälaisessa poseharjoituksessa, mutta mä tarviin sellaisen ihmisen, ketä näyttää. Mä käyn asennot läpi ja asennot sillä tavalla läpi, sellaisen ihmisen kanssa, ketä osaa tuoda mun vahvuudet esiin. Ei vaan silleen, että no tää tuplat edestä, tää tehdään tälleen, no niin, oot siinä vähän aikaa, jes, vaan koitetaan tavallaan löytää ne mun vahvuudet siitä asennosta ja tuodaan niitä esille. Ja sit se otetaan niinku videolle ja sit mä yritän niinku simuloida sitä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Joo. Mulla oli se, että ne poseet loksahtaa. Poseet loksahtaa kerralla paikalle, että se on esim. Itsellä semmoinen, mitä mä joudun nyt harjoittelemaan paljon, että se ei mene siihen, että kun käsketään tehdä joku poseeraus, niin sen pitää tulla sieltä vaan niin kuin sitten suoraan, että siinä ei ole aikaa jäädä sitä härpäämään ja muuta pyörittelyä, että se pitää vaan tulla sieltä, että sä et tee niin kuin, jotta jotkut tekee leveitä selkkää vaikka takaa, toki meillä ei ole sitä poseerasta, mutta siinä jäähän nytkyttelemään ja sitten haetta se posee ja sitten vielä vähän niin kuin korjaillaan sitä ja siinä, se pitää tulla kerralla. Ja sinä alkaa jäädä pumppaneen lisää hauiksi, niin kuin pysy paikalla saatana. Niin, tälle olla ja hengitellä ja muutama, ei se ole kuin vaan sieltä ja se on siinä. Että... Mutta se tulee vaan toistoon. Se tulee vaan toistoon ja kannattaa poseerata ilman peiliä.
niin, vaatteet päällä. Posera kameralle ilman peiliä ja sitten katsot videolta sen jälkeenpäin. Että sä niinku, mä en ole jännittänyt vatsoa, ja sit sä alat muistella, että mä jännittän vatsoa. Mutta jos sä katot koko ajan, sä voit niinku sun silmillä muokata sitä poseerausta, kuin sillä, että mitä sä tunnet sun kehossa. Mutta se, mitä mä halusin sulle sanoa, niin kun sulla on ne rutiinit lukittuna, lukit se poseerausharjoitusrutiini, sun nykyisen rutiini, lisää 10 minuuttia joka päivä. Jos sä 10 minuuttia joka päivä, sä tulet olemaan sen kisojen paras poseeraja niinku 18 viikossa. Ihan hän sitä on. Jos sä joka päivä 10 minuuttia vittu teet sitä, niin sä tulet olemaan ihan parhaampi poseera isällä. Mutta ootteko te hionnut sitä omaa poseerausta sillä tavalla? Koska siis esimerkiksi vaikka rintasivulta, siinähän voidaan tuoda montaa eri niin kuin vahvuutta itseltäsi. Niin kuin, sä voit vetää se rinnan sivulta, jättää vähän pystyy sitä, tai sitten kääntää sitä. Alas, niin. Et, niin kuin, kun itsellä on vähän pullonkaulahartiat, niin ei haluaisi tuoda sitä hirveästi, kun ei se tule se leveä lookki sieltä. Et se mieluummin toisi sitä omaa paksuutta sitten vaan niin kuin esimerkiksi siinä rintasivulta näytillä. Esimerkiksi mulla on tuo, että mulla on keskivarta tosi pitkä, niin mä en todellakaan saa olla yhtään tälleen päin, vaan mä joudun vähän niin kuin suppuun vetämään mun keskivartaloa pienemmäksi, jotta mä täytän sen raamin tavallaan. Et just tuota niin kuin Ale, kun se niin kuin, jos puhutaan vaikka rintasivulta, siellä on niin monta asiaa, mitä sä voit näyttää aivan. Ja mitä sä voit peittää ja mitä sun kuuluu myös näyttää. Et mutta on... teillä kaikilla on riittävä asiantuntemus, tai että olette niin kauan seurannut lajia ja niin kuin kilpailevia ihmisiä, että teillä on niin kuin mielessänne se, miltä se pitäisi näyttää. Kun te teette sitä asentoa, niin te huomaatte, että kun mä teen näin, hei, tämähän näyttää paremmalta. Mutta mulla ei ole sellaista, tiedätkö, niin kuin, mulla ei ole sellaista kontaktipintaa tuohon, että miltä se pitäisi näyttää. Siinä on myös se, että tämä on kauneuslaji. Niin ei siinä ole, no on sääntöjä, mutta mä olen esimerkiksi, kun mulla on poseerausvalmentaja, jonka kanssa me ollaan käyty, että kumpi on parempi just esimerkiksi, että toinen silmä siinä. Niin mä oon sanonut, että ei, kun mun mielestä tämä poseeraus on kauniimman näköinen, kun mulla on jalka tässä asennossa eikä tässä. Niin sitten sanoin, no jos sä tykkäät toista tyylistä, se on sun tapa tuoda sun fysiikkaa esille, niin pidä tuo sitten. Niin kun, että se on myös mielipideasia, tiedät sä. Joo, joo, kyllä varmasti, mutta sulla on se mieli. Sulla on kuitenkin mielikuva siitä, että mikä näyttää hyvältä. Kun taas itselläni niin se on vähän sellainen, mä haen sitä. Mulla ei ole sellaista silmää niin siihen itselleni, että mä osasin katsoa, mihin kohtaan mä sen lukitsen. Tää ehkä niin nyrkkisääntönä tuohon aika hyvää, mä oon jutellut siitä ihan ammattilaisten kanssa asiasta, että kun rintasivuposeeraus tehdään, niin se ei ole edelleenkään, se ei ole hauisposeeraus. Vaan just sullakin, tämä, just tämä. Että se pitää muistaa siinä, varsinkin sulla, että sulla on niin hemmetin kovaa toi rinta, että se tulee olemaan varmasti sun parhaimpia poseerauksia, veikkaisin, koska vaikka, en tiedä minkälaiset takareet sulla on. Onko sulla... Ei niitä ole. No ei mullakaan, mutta se, että ne haluaa ne tuomarit nähdä sen ensin, ne katsoo sen rinnan siitä, totta kai ne katsoo sen kään ja ylipäätään sen rintakehän paksuuden ja kaiken sieltä ja siitä ne menee alas, ne katsoo sen takareijen pohtelun. Ne katsoo sun rasvaprosentin, sun perseestä, niin, pitää jännittää niin. Persettä ja pitää takareisen pöysänä jännittää pohjetta. Pala kakkuu toisin sanoen. Joo, joo, niin. Piece of cake. Mut ja sitten tuplahaavikset edestä, niin sekin on, siis, no se on ehkä se kaikista niin kun semmoinen, kun sinä et voi siinä minnekään piiloutua, sä näytät siinä sen koko sun kropaan, että siinä nyt totta kai ne katsoo ensimmäisenä sen yläpelin siitä, miten se näyttää, miltä ne haavikset näyttää, mutta sitten ne katsoo sen X-shapein siinä, että se tuplahaavikset edestä ehkä minusta on semmoinen nimeltään, että siinä ne katsoo enemmän kuin pelkkiä niitä hauviksia. Se on kysymys, täällä on yksi kysymys. Just puhuttiin tuplat edestä, niin kun sitä X-mallia halutaan näyttää, niin kuinka paljon teidän mielestä voi laittaa jalkoja ankka-asentoon? Tämä on hyvä sääntö. Mä kerron sun säännön. Sun jalkojen välissä ei saa olla tyhjää aluetta. Jos sä pystyt täyttämään sen, että ne on niin kuin yhdessä, sanotaan, että mun peukalot on nyt niinku sisäreidät, niin niiden täytyy olla näin. Jos niissä on tämmöinen rako, niin sit sä menetät sen. Sä et täytä sun freimiä, eli sä haluat täyttää sen kaiken välin. Tavallaan niinku hauiksessakin sä ajattelet, että sä haluaisit tavallaan, että sun hauis menee tänne, ja se peittää tämän rakenteen kokonaan. Joo. Sen takia, kun sä oot pitkä ihminen, niin pitkillä ihmisillä on pidemmän nämä raajat, niin siinä hauiksella se näyttää vähän tälle, koska pää on niin helvetin korkea,
tämä on pitkä, vaikka sillä on samankokoinen hauis, jos sulla on näin pitkä tämä ja näin pitkä tämä, niin se hauis ei näytä yhtä isolle kuin jos tämä vaikka loppuisikin tohon ja tohon. Silloin se täyttää sitä paljon enemmän sitä rakennetta tavallaan. Eli jos mä nyt käsitin oikein, niin niin kauan kun sisäreidet koskettavat yhteen, niin sen verran voi avata jalkoja. Mun mielestä kyllä. Toki no, voi olla yksilöitä. Hei, mutta... pystyt sä jakamaan Timo näyttöä? Kyllä. Laitahan, tämä on niin helppo, mikä minun mielestä on oikea tapa tehdä tuplatestä. Kirjoitahan Googlen kuvahakuun Chris Bumstead front double biceps. Siellä on yksi hyvä kuva, missä on Ursia, ja Bumsteadi ja Ramoni. Se on muokattu kuva, mutta tänne on kaikki laitettu vierekkäin. Niin, minusta tuli jalkajumppa, ihan kevyt ja jälkeen. Joo. Ja sieltä yläriviltä 1, 2, 3, 4, 5, 6, kuudenneksi yliin tuolla yläriviillä. Tai kuudes no, siellä on joku Bob Paris, se vai? Tuossa on tuommoinen mulla näkyy tuommoinen, no, se on Twitteristä kuva. Joo. Ehkä helpompi sille, sä näytät sen ja. Bling. Eli tulee si. Aha, sulla on, ei front double biceps. A front. Joo. Niin. Tämä. Välilyönti siihen double ja biceps välillä. No voi vittu, älä nyt ala nyt ihan oikeesti, Pekka. Pekka. Onko se täällä oikein? No tämä? Niin, siellä tuli, kato, se, just se. Niin, mun mielestä siinä niin kuin suurimmaksi osaksi porukalla on, ehkä tuo Bumsteadi on tuossa vähän hölmässä asemassa, mutta se on aina se tukijalka tuolla, se on pikkusen koukussa, ja niin toinen jalka on niin tolleen, menee tässä, vähän kaukassa. Niin kuin tätä. Mutta tässähän on kaksi täysin erilaista. Tässä on tämä oikealla puolella oleva henkilö, ketä pitää jalat yhdessä, niin kuin tämä Timppo sanoi, että pidetään spreimi. Mahdollisimman pitkällä, että ne pysyy vaan noin sisäreidet vaan kiinni just, niin se tavallaan peittää kaiken. Mutta sitten tämä keskimmäinen, niin hänellähän on kokonaan harukset auki. Niin jo. Ei ole ihan kokonaan, kun ne vähän kosketaan, mutta mä meinaan, katsotaan nyt vähän, jos mä näyttäisin jostain, mitä mä tarkoitan, miten ei saa olla. Otetaan Chris Bumstead pois. Niin jos tulee joku hyvä esimerkki tässä, koska sä näytät laihalta, jos ne on erillään. No tästä kun revitään jo 10 kiloa pois, niin mä näytän laihalta eni keis. Tätä mä meinaan. Tässä on aika hyvä esimerkki siitä. Tällöin sun jalat näyttää aika... Tätä ei saa näkyä, että sun niinku kivekset roikkuu tuolla välisteen. Sä, no joo. Not good on, look, no, you know. No, eipä ne enää kellään meillä muutenkaan. Tää on niinku tää on niinku turkastunut takaraivoasti. Tää on niinku huono tapa. Okei, tää on geneettinen juttu sillä, mutta tätä sä et haluaisi näyttää, että jos sulla on tämmönen geneettinen alue, niin no A, mä rakentaisin ehkä isommat sisäreidet, B, mä vaihtaisin poserastyyliä sillä, että toinen jalka tulee vähän niinku toisen eteen, vähän niinku tällä tapaa, jolloin se sun sammuttaa sen, huomaatte. Eli tätä mä meinaisin. Niin oliko meillä joku pose-juttu, mikä mun piti vielä kirjoittaa? Mutta sitten lajista riippuen, niin mun mielestä se on ihan sikatyylikäs klassikfysiikissa, jossa tehdään se tuplat takaa silleen vanhanmaallisesti ne jalat, että ne on silleen peräkkään toisistaan. Mä oon alkanut tykkää niin vähän siitä kanssa. Mä oon kanssa, joo. Palannut siihen. Aikoina mä niinku vihasin sitä, nyt mä oon silleen, että toi on ihan niinku hauska näköinen. Katsotaan tippa kuva siitä, mitä se on se vanha tyyli. Old school posing. Like this. No, Mike Menzel. Dori ja Yatesihän tekee sille, ja toi on se kyllä. Joo. Joo. Mut siinä pitää olla isot pohkeet. Ja. Joo, pitää. Ja sit se sivuposeeraus kanssa, että jos sä teet ojentajan sivulta Dori ja Yates-tyyliin, niin sulla pitää olla pohje, mitä näyttää. Tää on aika magia tää. Mut, niin. Sulla pitää olla kovaat oikeasti noin takareet ja pakara ja pohjeakselista, että sen pystyy tolleen tekemään jalat vieri tai niin kuin
toinen edessä, toinen takana. Tässä sulla pitää olla pohja. Saako niitä laittaa takaposeerauksissa vähän ristiin? Silleen, että takareidet tavallaan toinen menisi toisen päälle. No, mutta se Mika Nyssylähän tekee sillä tavalla. Niin, kyllä. Hän tekee. Mutta onhan se... Eikö Nyssistä ja aika pitkälti, eikö se tee se yleensä jossain vaparissa ole tehnyt sen? Eihän se silleen niin kuin perus mun mielestä mäkin siinä. Tein vaparissa, mä tein kanssa viime vaparissa. Niin. Vaparissa mun mielestä Nyssistä tekee, mutta kyllähän se muuta tekee se ihan normaalisti silleen, miten niin kuin... Kyllä. Mut joo. Poseerauksista on keskusteltu nyt jo. Ihan hetki, niin. Ei mitään muuta kuin poseeraus treenee vaan Allanille. Kyllä. Voi kertoa vähän omia kuulumisia tähän väliin. Meillä on käytiin eilen siellä farmilla ekaa kertaa vähän maalailemassa ja ei vitsi mikä fiilis, tietysti, kun mulla katteli mun omaa banaanipuuta silleen, niin kuin, että vittu, mulla kasvaa banaani. Ai vittu. Se oli kyllä, sä aloitit se hyvin, se ensimmäinen sana siinä, oma, se tekee paljon. Sitten kun istu vaan siinä, tietysti, ja sitten kuunteli sitä luontoa, ja aurinko laskisi, mä vaan katselin jossain vaiheessa, mitä vittu, tiedätkö, pimeydestä tuli vaan niin silmäparit vaan yhtäkkiä, semmoiset keltaiset silmäparit, mä sanoin, mikä vittu tuo menee, ja trippasin siihen hetken aikaa, että helvetti, että niin joku mountain lion tulee, joku niin kuin, yönä tulee, mutta ei ole kuin tuli kärpäset, tiedätkö, leijällisiä kanssa, ja semmoista, niin kuin, se mä vaan olin, että ei vittu, tää on nasta, että kun luonto alkoi heräämään, kun aurinko laski, ja tuli kärpäset, alkoi leijäilemaan heinäsirkat, alkoi huutaa, tiedätkö, ja tuli semmoinen, niin kuin, aika makea. Ja oma hajuja kaikki. Mua pakko sanottiin mua tähän väliin, niin tuossa yksi mun hyvä ystävä, yksi vanhempi kaveri, niin se aikoinaan, niin se ei oikein digannut sinusta, se ei siitä sinun tyylistä tykännyt, mutta sitten kun se rupesi näitä podcasteja katselemaan ja muuta, niin se niin kuin rupesi hulluna, että fanittamaan sua, kun sulla on tuommoinen kunnon hippi-lifestyle siellä menossa, niin se on ihan superfani nykyisin. Täytyy myös muistaa, että jos sä näet testotimon videon, missä ekaksi, jos mä sanon, niin kuin, että body positivus ei kuulu läskeille paskoille, vitun paskat, saatani donitsemusta. Joo, joo. Niin sieltä nyt vetää niin kuin 75% ihmisistä vetää niin kuin oikeasti nenän täyteen niin herneitä, henkset tippuu olkapäältä, ja sitten hiekkaa piilus. Niin kuin, se tapahtuu aina, mutta ei sen perusteella voi sanoa, että toi Timo on tyhmä tai jotain. Jos mä vittu näyttelen jotain saatana hahmoa jossain internetissä, tiedät sä, että jos sä... Pimppaa voi kuin rakastaa. Kyllä. Mutta käytiin siellä sitten, tänään meillä on tulossa 3 kissanpentua. Oh my god, vähän söpöä. Tuliko niinku yksi lisää vielä? No joo. Kun se milloin sä oot mitannut sun estrot viimeksi? mä pääsen siihen, oottakaa nyt, mä pääsen siihen kohta kanssa, puhutaan noista kanssa. Meillä oli tulossa 2, siitä se sanoi se myyjä vaan, no... Nyt tulee nämä 2, tämä yksi jää tänne yksin. Mä sanoin, no niin, laita se sinne boksiin sitten kanssa. Sitten tuli 3. Ja sit perjantain meillä tulisi 2 Rottweilerin pentua nyt. Oh my god. Ollaan vähän samiksi, koska mulla on tulos ensi tiistaina tai ensi keskiviikkona kanssa yksi koirapentu. Minkä on tullut? Se on tuollainen American Bully XL. No oh my god, mäkin mielisin ostaa sellaisen. Oh my god. Sitten mä jotenkin mulla tuli vaan niinku tunne niihin rotikoihin. Mä halusin 2 samanlaista. Mä menisin ottaa yhden semmoisen monster pitbullin ja yhden rotikan. Mut sit niillä on 2 erilaista genetiikkaa ja sun muuta. Et se on varmaan helpompi, ne on samanlaisia. Mankin oppii toinen toisiltaan. Mä jotenkin menin tuohon rotikkaan. Ja mä tiedän, että niissä kasvaa kuitenkin aika isoja, koska mä oon aika... sählä, mä otan tietysti vähän anavariin, niin tippu 5 milligrammaa lattialle. Hei koira, älä vaan syö täällä, tappaa lattialle, tietysti. Imuri käy siellä on kauheita rotikoita. Joo, nimeksi tulee Lucifer ja Rafael. Kyllä, oho, aika hyvät nimet. Joo, arkkienkelit. Arkkienkelit, mä olin just sanomassa. Tiedätkö, mikä tulee mun koiran nimeksi? No. Matso Fantastico. No hei, meidän koiran nimi on Herra.
Ei ollut minun keksi. Tuttu ja turvallinen. Ei vittu, olisiko pitänyt laittaa sitä kuin Trembolona ja Wimstroll? No, Wimstroll kuulostaa nimeltä hiireltä, eikö ne joku Wimstroll? Wimstroll, niin on. Eikö, joo, kyllä. Joku piirroshahmo, kyllä. Oh my. Joo, niin kuin prätkähiiristä Vinski. Niin oli just, no niin, see? Mutta joo, nyt muista, panostaa niiden koulutuksiin. Siis joo, mä en malta oottaa, mä pääsen kouluttaa, niin mä tiedän korkoulutuksesta aika paljon, ja sitten mä tuun käymään kaikille kursseille, ja mä haluan tehdä niistä, tiedätkö, niin kuin aseita. Elikkä sen, sen takia me hankitaan sinne, koska me ollaan farmilla, me ollaan, no joo. Joku saattaa katsoa, että tuolla asuu rikkaita gringoja, tiedätkö, tämä on Brasilia, tämä ei ole mikään vitu Itä-Helsinki, nyt, tiedätkö. Niin, nyt pitää tosiaan muistaa sanoa varmasti tässä vaiheessa, että siellä asutaan Brasiliassa, ei Suomessa, siellä on vähän erilaiset nuo koirilla tarkoitukset kuin mitä Suomessa. Niin, se pointti on sekin, jos joku tulee, niin mä mieluummin pistän sen koiran, lähetän sen päälle ja se koira tappaa sen, kun se, että mä, koska tämä mä saisin aseen tosi helposti, koska mä asutan farmilla. Jos asut farmilla, niin ne antaa sun turva, niin kuin aseen kantoluvan tosi helposti kuulemma. Mutta sitten jos mä painan itse liipasimesta, se on paha, että mä voin olla parikymmentä vuotta linnassa ja mä oon kuullut, millaista täällä Brasiliassa linnoissa on, ja mä en todellakaan halua joutua niihin. Mä en todellakaan. Mä annan sun ehdotuksen, miten ei tarvitse mennä väkivaltaamasti. No. Heti kun joku tulee sinne möliseen tai jota sä huomaat, että nyt on jotain epäilyttävää, meet sinne kuistille, revit sun paitas ja huudat ja hakkaat rintaan ja katsoo kukaan. Tiedätkö mitä? Mä oon 100% varma, että mä olisin paljon pelottavampi, että sen paidan repimisen sijaan mä otan vaan housut pois. Ja on silleen, no niin. Oh my god! Ihan varmaan lähtee juoksen karkuun. Miksi te revitte paina muu sun vitu lihakset? Siinä vaiheessa, kun sä otat munan esiin, että sillä lähdetään painimaan, niin ei välttämättä tarvi. Otat siihen vittu vähän oliiviöljyä, vaan levität sun päälle, no ei vittu. Toi ei tullut ihan heti mieleen. Bring it on! Saatat olla oikeassa. Ehkä ne perääntyy mieluummin. Mut nyt mä oon viikon ollut ilman antiestrogeeneja nyt. Niin mulla on katsottu, ja mä saan, että sitten kun mulla ei ole viikolla prepel-testoa, niin nyt mä oon laittanut testoa, antiestrogeenit pois. No mä panin viime yönä alla. Mä vittu viime podcastissa sanoin, että mä en ole nussinut varmaan 2 kuukautta, niin ai jumalato, herään keskellä yöt. Tiedätkö, kulli oli niin järkyttävän iso kokonaan. Mä sanoin, että toi kasvuhormonimäärä, mitä mä oon vetänyt tuossa prepillä, se on tehnyt jotain sille. Koska nyt mä vasta näin sen pumpissa 2 kuukauden jälkeen. Mä otin sen silleen käteen tälleen, tiedätkö? Mä oon silleen, että dude, tää makkara painaa, tiedätkö? Ihan törkeä panetus. Tuo herättänyt lyyli, tsiikku, vittu, tää on kasvanut. Se oli se ongelma, katsotaan vielä. Se ongelma siinä onkin, kun muija nukkuu ja kuorsaa siinä, se on painetta ihan vitusti, ja niin sä tiedät, että nyt on pakko saada. Mutta et sä voi vaan repiä sit peittoa päältä, ja niin kuin, koska reaktio voi olla, mitä vittu mä haluan nukkua. Niin se kärsivällisyys oli kuin leijonalla, että se leijona on nälkäinen siellä, se näkee sen gaselin, mutta se ei voi mennä vaan kimppuun, kun se gaselin juoksee karkuun. Vaan se täytyy pysyä rauhallisena ja hiipiä ja pikkuhiljaa laittaa sitä sormea sinne peiton alle ja pikkuhiljaa. Ja sit kun se on siinä, niin sit sä käyt käsikseen. 15 sekuntia myöhemmin sitten käyt pesulla siinä. Se on niin porno. Ai vitsi, aika tulee julki, niin ihmiset sormettaa, kun ne kuulee, että ämmät on ihan kiimassa. Mutta kyllä mä sanoin, kun on tuota poseerauskuntoa häiritelty niin paljon, että mun panemiskunto on kyllä mennyt toiseen suuntaan sen aikana, nimittäin ei vittu kuin 15 sekkaa yrität selviä siinä, saatana. No hei, ei se, sehän on vähän, eikö se ole vähän sellainen itsekäs laji, että mä tulin, tuliks sä? Niin. En tiedä. Kaikki on ihan. Kyllä mun muja tulee aina. Mulla jäi tuon gaselin metsästäminen vaan kovasti mieleen. Mä voin hyvin kuvitella, kun Timppa on tullut sieltä. Sen silmät on ensin pimeässä auennut. Sitten se on todennut se heijari. Sitten se on vähän peitto, vähän auennut sieltä. Sitten sieltä on se heijari tullut ja sitten se on lähtenyt sukeltaan sinne. Kun saa saanut kynsiinsä sen 15 sekuntia. Me nukkuu vaan, älä turhaa.
laitoin peito takaisin hiljaisiin päälle. Mä en eikö se loppu jo? Ei jatku enää, ei. Nuku vaan. Ei puutu kuin David, David Attenborough, se, mikä niissä luontodokkarissa, niin sen enää selostu sinne taustalla. Tässä Timo herää. Huomatkaa, kun Timo aukeaa. Ai vitsi. Jutut on 5-vuotiaan tasolla. Joo, mutta oli kyllä, mä halusin vaan mainita sen nimittäin, koska viime podcastissa oli ihan, meininki oli ihan toinen, nyt mä otan sen. Ai vittu. Meikäläinen täytyy varmaan kohta alkaa lähteä, koska muistin, että mun pitää tuolla mun tytölle soittaa, mä unohdin sen ihan täysin. Oh my god. Menee nukkuu kohta, niin ellei ole jo mennyt, kerennyt. Mä toivon, että se ei ole kerennyt mennä, koska se on oikeasti sit murheenkryy, niin se on niin kuin, tosi pettynyt siellä, että jos mä nyt tänne on niinku soittanut, kerännyt soittaa sinne. Ei mitään, mehän hoitamaan velvollisuudet pois ja joo. Otetaan yes. Vaikka lähiaikana. Ollaan koodeissa. Cheers bro. Yes. Moro. Joo, moro. Joo, te kuulitte varmaan, tai kaikki jäsen on kuullut sitten joo, Joe Linderistä. Joo. Joo, aika ikäviä juttuja. Harmittavia juttuja, mutta se on elämää. Me kaikki synnytään ja palaan pois. Omalla tuleks tavallaan. Mulla tulee aina vähän semmonen niinku niin kuin, a brother in arms has fallen, you know? Niin kuin vähän semmoinen, että ei vitsi, että jos joku laulaa, minun kiinnostaisi vittuakaan. Mutta siitä se on niin kuin, vähän niin kuin tässä, vähän niin kuin Amerikan testotiimo on isommassa mittakaavassa, tiedätkö, kuin minä. Mutta siellä niin kuin, vähän sieltä samaa juttua tekee, saman ikäinen kuin minä, samana vuonna syntytty. Niin kuin mä katsoin, että no vittu, hei vittu, nyt että mun ikäsi aika tippui täältä, tiedätkö, niin kuin, että what the fuck, you know? Kyllä se, siis ei toi nyt tietystikään, kun toi on jotenkin niin kaukana tuolla, mutta kyllä siis jos niin kuin Suomessa tapahtuu näitä niin kuin skeneläisiä puksattaa, niin kyllä se tuntuu, niin kuin, tiedätkö, että on. Vähän aikaa sitten tuntuu, että niitä menee vähän väliin. Niin kuin. Mutta toikin, niin siis se itsellä tuossa tuli vaan, että kuitenkin miten pienet piirit tässäkin kehonrakennusmaailmassa on, niin muutamankin hyvän kaverin lähelle tuo tietyllä tapaa kosketti, kun yhteisiä suomalaisia kavereita, sillä sekin Joe, tai sillä Joella on ollut ja muuta, niin se kuitenkin silleen miettii, että jos sä tuolla Taimassa tapahtuu tommonen ja sitten siinä on kuitenkin kavereita, jotka tuntee sen ja niin poispäin, niin, tai kaverin kavereita, jotka tuntee sen ja muuta, niin se on. Mutta tiedätkö, mikä on niin kuin maailman erikoisinta, että jos niin kuin minä, Matti Meikäläinen, peruskeskilihava ihminen, mä kuolen vaikka samalla lailla kuin tämä kyseinen henkilö. Mm. Ja ympäristö kuulee siitä. Ne on suurin osa surullisia ja silleen, että no voi fuck, miten se nyt tälleen, voi. Mutta kun sä olet kehorakentajat, voimailija, jollain tavassa kehoasi urheilumielessä kehittänyt ihminen. Aatella, että sä ansaitset, että ei ole. Tulee se, että niin. Vittu, oot vittu veivannut hormoneilla itse sen. Mm. Joka, siis se niin käy heti niiden ihmisten mielestä, se tappoi itse hormoneilla. Mm. Tietämättä yhtä niitä faktoja sillä taustalla, mitä niin. Sillä on. No, se esimerkiksi just ennen sitä kuolemaa jossain podcastissa sanoi, että silloin alkoi tulla vähän sydänongelmissa, kun se otti neljännen koronapiikin. No, se oli just vuoden ilman hormoneillakin. Ollaan myös kuultu just yhteisiltä tuttavilta, jotka sen sattumoisin tuntee, että se jotain päihdeaineita ilmeisesti kanssa sitten juhlakäyttöön ottanut, että se on sitten kanssa, että sä et voi polttaa kyllä molemmista päistä, niin. Että sä et voi olla kehorakentaja rockistara, että valitse jompikumpi, että valitse steroidi tai kokaini tai mikä ikinä se onkaan. Mutta se kuolinsyy, mikä se nyt on alustava, eihän sitä ole tainnut vielä virallista raporttia tulla ees, mutta se oli se, mikä valtimopullistuma. Joo, niin. Sehän voi niin tapahtua. Se on niin se perinnöllistäkin, siis iso, niin. Sehän on monesti. Niin, ja en tiedä, toi on kyllä jännä, mutta sehän esiin toi, en tiedä seuraatteko te Figuros Steve, Timo ainakin. Kuulostaa tutulle. Figuros Steve YouTubesta. No se on näitten kaikkien taimaalla. Yleensä tiedät sen. Joo. Mielestä kaikkien jonoisten sankari. Kyllä. Mä en tiedä sen sukunimeä, kun se ei se on minnekään ikinä sitä julkaissut. Mä oon ostanut silti itse asiassa muutaman kirjan. Ja Figuros Steve. Joo, kyllä sä tiedät sen.
niin tota, sekin siinä teki heti, se teki itse asiassa ensimmäisenä siitä sen videon tuonne YouTubeen. Niin, niin, tota... Ei. Minäpä lopetan tähän kohtaan. Iso kiitos kaikille seurasta. Minä kerkeen vielä tästä lähteä. Me jutellaan Pekan kanssa. Mä en kiitos Allan, katsellaan. Yes. Tsemppiä dietti. Kiitos. Joo, niin tota, siinähän se puhui just tuosta, että se oli ottanut sen piikin ja totta kai se on aina spekulointia, mikä aiheuttaa mitäkin. Mutta... Se voi olla myös kaikkien yhtälö, tiedät sä, että sulla on niinku geneettinen steroidi, päihdeaineet, covid-rokote, sieltä tulee miksture, tiedät sä, niinku, että et se voi olla, että ne voi vaikuttaa toinen toisensa kanssa ja sitten ne T3-set ja antiestrogeenit siellä vielä, että kaikki rasittaa sit sitä sydäntä eri tavalla. Että... No, joo, vähän... Ja se, että kun on koko elämänsä tai tämän nuoren ikänsä ollut aika kovassa kunnossa ympäri vuoden. Joo, no se vielä. Siinä joo. On niin. Että se ja sen tehnyt sitä kyllä vähän niin kuin ollut kisadietille koko ajan. Tiedät, niin. Se, vähän niin kuin, että se ei vaan päästä sitä ja se koko ajan pyörittää sitä. Se pitäisi osa antaa lepää justiinsa. Mulla just, kun me ollaan molemmat, sä olet 92, eikö niin? Joo. Juhannes oli kans 92, mutta me ollaan niinku vähän niinku samaa ikää. Me ollaan niinku just niinku se yksi generaatio, mitä mä ajattelin, että sinä, minä, niinku tämän ikäisemmät tyypit. Niin silloin kun Johannes lähti, niin se oli niinku... Vittu, mun tuli ihan kylmät väärät tässä, kun mä ajattelen asiassa. Mutta niinku se tuntui jotenkin niinku... Se oli semmoinen ehkä ensimmäinen tietyllä tapaa, vaikka eihän me nyt varsinaisesti mitään kavereita edes Johanneksen oltu ja tälleen. Niin, silleen, mutta se oli semmoinen, niin kuin, että ei ole totta. Se oli jotenkin niin kriipi se, kun näki sen päivityksen. Sitten rupesi itse heti kelaamaan, että kuka tämmöisiä laitteita, että sillä edes viestillä. Ja sitten alkoi kuulumaan siitä, että tämmöistä on käynyt Johannekselle ja muuta. Niin tuli vähän semmoinen, että... Me oltiin Johanneksen kanssa silleen, että me aina kommentoitiin jotain toisen postauksia tai videoita tai storya, niin kuin, että vittu äijä on iso, kato noita käsiä, tiedätkö, niin kuin, että se oli semmoista niin kuin, oikein niin kuin pönkitettiin tiedätkö, toisemme tiedätkö, niin kuin, hyvällä tavalla. Et siinä mielessä me oltiin niin kuin tuttuja. Mutta aina vähän niin kuin omalla tavalla, niin kuin joskus sanoin jossain aikaisemmaskin, niin kuin, en mä niin kuin vertaa, mutta me ollaan just niin kuin samaa ryhmää, minä, sinä ja noin, tiedätkö, niin aina siihen niin kuin, vähän niin kuin samaa aikaa ollaan kasvettu, tiedätkö, just, se on ollut hauskaa niin viimeiset 10 vuotta olla tässä. Niin, kuin. Niin. Skeneessä tietyllä tapaa. Niin, no sillä tapaa. Ja sitten seuraavat 10 vuotta taas, ja muistan, että silloin Pekka, kun me tehtiin niitä podcasteja. Joo. Niin kuin tällaista tapahtuu. Ja sitten se niin kuin kuuluu tähän, ja sitten kun olet lähtee, niin se... Kyllä se aina pysäyttää. Ja kun ei se huominen ole luvattu kelleen meistä, ja sitten se jotenkin aina miettii, että vittu, niin kuin, että mitä kaaduks mä huomenna, ja tiedätkö, se vähän se pysäyttää. Ja se ehkä auttaa siinä mielessä, että se... Tämä on tosi tyhmä ajatusmalli, mutta siis... Se opettaa meille, että ollaan kiitollisia. Esimerkiksi jos sun kaverille tulee syöpä, niin silloin sä oot silleen, että oh fuck, tuolla menee paskasti. Ja sitten ehkä alatte miettiä itse silleen, että no itse asiassa ehkä ei tämä mun ongelma olekaan niin paha, koska ei mulla ole tota, että... Joo, niin kuin, että se vähän tota niin, just. Niin sit voi oppia toisiltaan, voi oppia tosi paljon silleen. Niin kuin, ja... Joo, ei, niin kuin mäkin tuosta selkähommasta sanan, niin mä en jaksanut edes sitä mitään. Siitä tuonne mitenkään julkisesti edes kehtaa laittaa, kun sitten rupesin miettimään siinä, että no jos se nyt siellä oireilee ja tekee välillä elämästä vähän vittumasta, niin siinäpä hän tekee, mutta onneksi tässä on niin kuin muuten perusterve ja elämässä asiat muuten hyvin, että pitää aina suhteuttaa vähän noita, että tuossa tänäänkin, niin itse asiassa just vähän ennen tämän podcastin tuloa, niin kuulin tuossa, että kaveri laittoi viestiä, että joo, täällä oli melanoma todettu ja muuta, että tämmöisiä niin kuin, että... Mulla on ollut välillä, tiedätkö, kun oli jotain terveysjuttuja vaikka jollain mun perheestä, tai kaverilla, niin mulla tulee vähän paska fiilis, ja mä oon täällä, että vitsi, kun mä voisin olla tossa ja niin kuin, antamassa halin tai niin kuin, tsemppaa, että olla siinä niin kuin, läsnä, niin kuin tuntuu, että itä on täällä tosi kaukana, niin se väli tulee se, niin kuin, vähän paska fiilis sen suhteen. Kyllä, mutta tota, on mä tosta, jos taas kerran mitä tuostakin tapauksesta nyt silleen, mikä toki John tapaus, niin totta kai se herättää, kun tätä lajia harrastaa ja nyt kun tässä vielä pro-puolellekin menee ja muuta kilpailemaan, niin totta kai se terveys on aina semmoinen, mikä siinä on riskinä aina. Huippu-urheilussa ei sitä pääse mihinkään, niin kyllä sitä taas rupesi sille miettimään,
että tota, pystynkö minä jotain asioita tekemään vähän paremmin, fiksummin, miten minä pystyn tekemään tätä vaikka terveellisemmin, onko jotain vaikka lisää ravinteita, tuosta aiherpistä menisin just tilailla vähän jotain semmoista, mitkä esim. Munuaisille on hyvästä ja maksalle hyvästä ja niin poispäin. Ihan sillä se vaan tulee semmoinen niin kuin, vähän niin kuin muistutus aina, että hei, jos tätä meinaa tehdä sen vielä 15 vuotta eteenpäin, niin kannattaa aina yrittää vähän johonkin panostaa sitten tuossa. Niin sehän olisikin kiva, että jos kroppa tykkää ja toimii ja pysyy terveenä ja saa kaikki terveystsekkaukset tehnyt, niin voitaisiin sillä niin kuin harrastepodaa vaikka 50 asti siinä vaiheessa, tiedätkö, niin kuin, että kun lihakset on jo tehty, se on semmoista ylläpitävää, kaikki toimii, jos saatat pari milliä testoa tuossa, niin se ei välttämättä niin enää sillä pysty ylläpitämään ja kehittämään ja tehdä sitä hommaa pitkäjänteisesti. On se kivempi se, että se vielä 50 pystyy tehdä tätä ja nauttii niin kuin se intohimossa, koska siitä, sehän tämä on se meidän intohimo, kuin se, että poksahti meidän 35-vuotiaana ja sit sä et enää pysty tehdä juuri mitään tai että sä niin kuin menetät sen tavallaan, että kyllä. No minun mielestä siinä mieli hieno esimerkki on vaikka tuommoisesta, kuka on pitkään tätä, ihan äärettömän pitkään tätä lajia harrastanut ja kilpailu ja menestynyt ja edelleen jäätävän hyvässä kunnossa ja muuta, niin on Jerry Ossi esiin. Niin Jerryhän menee nyt syksyllä taas. Se on, mä nauraskin, se laittelikin viestiä tuossa, no kun se ilmoittautui tuonne kisoihin, laittoi sitä Instagramissa jotain, juteltiin niitä sun näitä, niin tota, oliko se, sanoinko, että onko se 54-vuotias? Tää? Ja otan, valehtelenko, anteeksi Jerry, jos sä kuuntelet, että me valehtelen, mutta tota, ei kun 53. Ja Jerry omien sanojen mukaan, niin, että tulee olemaan paremmassa kunnossa nyt, kun pitää ollut 4 vuoteen niin kuin kisoissa. Ja jalat on kuulemma paljon paremmat kuin mitä oli 2019, kun sillähän leikattiin se polovi. Tai noin. Ja kuitenkin ton ikäisenä vielä mä näin tuonne haastamaan SM-kisoihin nuorempia kavereita. Mä sitten yllytin sitä, että no miksi et sä ota sitä pro-korttia takaisin, kun se vissiin saa, vaikka oot jo siirtynyt amatööripuolelle, mutta kun kerran sen saanut, niin sä pystyt jotenkin anomaan sen takaisin. Mä menen sinne Master Olympia. Ei laittu, että en minä sinne. No siellä on kyllä toki. Eikö se ole 40 plus 40, niin siellä on kyllä niin kuin vielä ihan melkein olleen tyyppejä, tiedät sen muutama. No joo, kyllä, mutta tota, ei, pitää aina yrittää. Joo, ei se kyllä varmaan tarvitse häpeittää, kyllä ei siis. Ei, sitä, että ei, se kyllä niin kuin ei. Ja on varmasti tulee olemaan Jerry tuolla SM-kisossakin nyt niin tosi kireä, koska sehän on jo nyt oikeasti aika hyvässä kunnossa. En ole nähnyt itse livenä, mutta on kuvia nähnyt, niin saa potkia. Potkia nuorempia siellä vähän. Oot sä yhtään seurannut, ketä tulee SM-kisoihin nyt kisaamaan? Mä katoin sitä listaa vähän sen. Rehellisesti sanottuna, mä en tiedä Suomen bodyskenestä juuri enää mitään, tai niinku kisaskenestä ehkä. Niinku. Mä oon aika perillä Brasilian skenestä. Tää on mun alue, että mä katson täällä nää tyypit, mä vähän katson, että toimii ton talliin, okei, tiedätkö? Täällä, mä oon siellä niinku sisällä. Niin kuin ihan hyvä, koska seuraavan parin vuoden aikana mun Portugalin kieli tulee varmasti niin paljon parantumaan, niin sitten mä pystyn vielä enemmän olla niin kuin messissä ja esillä ja tälleen. Mutta sekin on, kun mä oon tietysti noissa kisoissa, niin sekin on, että jos mä sitten vaikka napitan täällä joku kisan, niin sitten siellä tullaan niin kuin kameroiden kanssa, tietysti, ja gringo tuli, sitten siellä pitää puhua, sun pitää osaa sitä kieltä, sun täytyy osaa niin kuin päästä sisälle siinä vaiheessa, tietysti, että Oikein semmoinen siisti tietynlainen tavoite tuossa kisahommassa, että päästä siellä siihen skeneen tietyllä tapaa syvälle ja tulla siellä esiin ja sitten ruveta sitä kautta siellä enemmän sitä omaa bisnestä esiin valmennuspoteen. No just esimerkiksi tämä, koska Suomessa jos sä oot bodyscanen tähti, niin sulla on 10-20 000 seuraajaa. Täällä niin sulla on 100 000-miljoonaa. Niin. Puhutaan vähän isommista numeroista, että ja sä täällä sitä arvostetaan eri tavalla ja se on niinku ihan hauska ja siksi mä oon tykännyt myös ollakin noissa kisossa, kun sieltä saa hirveästi ystäviä aina ja connectioneita ja laajentuu verkostot sun muuta. Varsinkin kun sä tiedät kanssa, että lajin sisällä niin pitää olla tekemisissä vähän muidenkin tyyppien kanssa ja jutella vaihella vähän kontakteja tai mitä ikinä, tiedät sä jutella kikkoja, hei tää valmentaja hyvä, tällainen treenityyli ja niinku, että sun pitää vähän olla sillain niinku siellä sisällä aina, että sieltä saa hyviä juttuja, niin
sitä kanssa täälläkin puolella pitää tehdä. Se on ihan hauskaa, ihan mielenkiintoista. Täällä se on ihan eri tyylistä. Täällä ne puhuu niin helvetin. Ne henkseleitään paukuttaen pröystäneet, että kenellä on raha vetää eniten steroideja. Mulla on 5 gramman kuuri. Mitä isommat määrät, sitä kovempi tyyppi saa täällä. Täällä on semmoista meininkiä. Joo. Ja sitten täällä on, niinku on. Labroja, niin niillä on aina sponsoroitut keurakentät. Ja se, niissäkin on niinku arvoja, että sä oot ton labran, niinku, että se on niinku huono. Kun yleensä puhutaan maailmalle, että sä oot niinku lisäravinebrändin, että sä oot ambassador. Mutta sitten jos sä oot joku muscletekin tai mitä isoja nää nyt onkaan nykyään, niin sitten sä tiedät, että sä oot top athlete. You know? Niin täällä on vähän sama, että ne menee vain kuuripuolella. Vähän fucked up kyllä. No, vahvempien lisäravinteiden sponsorit ja muut. Joo, ensin niillä on promokoodit, että hei, testo Timo 10 koodilla, saat testata. Täällä on tuommoista. Mullekin tarjottiin semmoista. Mä olin vaan silleen, että dude, ei mulla ole täällä niin paljon seuraajia, että se kannattaisi. Sitten tulisi aika hulapaloa, kun mä alkaisin Instagramiin laittaa. Suomalaiset, mitä toopet yrittää lähteä. Joo, siellä Jannetti lähelee sieltä, että testaa 10. Mutta hei, ilmas testoa. 20 bucks, you know. Ei vittu, mutta joo, täälläkin on ihan eri meininki sen suhteen, että sekin on. Ja en mä tiedä, toi on mun mielestä aika magia juttu vaan, kun sä oot nyt, tiedätkö, pro. Ja sul tapahtui se, mitä mulla on mahdollisesti tapahtunut maassa täällä, että sä niin pääset seuraaviin piireihin tai uuteen alueeseen, tiedätkö, okay, who's here, you know? Niin nyt sä meet, tiedätkö, sä meet kiertelemaan noita pro-kisoja aina yksitellen ja tapaat siellä kaikki, koska mä oon ollut kerran pro kisassa siellä backerilla, niin mä katsoin sieltä, että okei, täällä on vähän eri meininki kuin tiedät, amatööripuolelle. Joo, kyllä se huomasi jo silloinkin Unkarissa, että kun sillä oli sama aika, oli se pro-kisa ja silloin ne pro-kot backerilla, niin siinäkin vähän jo sai semmoista tietynlaista haistella vähän sitä fiilistä. Ihan eri tavalla siellä on, se ei ole niin kireetä se ilmapiiri ja tämmöistä. Ei se ole muutenkaan oikein tuolla ulkomailla, olipa amatööri tai pro, mutta kyllä siinä niin kuin näki, että ne oikein, ne pitää hauskaa sillä päkkärillä sille ne pro-jätkät. Mun on pakko heittää tuon väliin, kun täällä on kanssa noi seuraavat kisa, mihin mä menen, ne niissä on aina pro-kisa yhteydessä, ja ne on siellä kanssa, eli siellä tulee olla tuommoista, niinku, vähän niin kuin saa sitä ensimakua siinä, mutta kun sä sanoit, että miten sä olet, että ne on tosi ystävällisiä siellä päkkärillä, ne pitäjät näin, niin on joitain kisoja, missä mä oon ollut täällä Brasiliassa, että kun siellä on ollut ihan vitusti kilpailijoita, ne vaan huutaa ja raivoa, tiedätkö, kun joku tulee kysyä, hei, milloin tämä sarja alkaa, urutus sama vittu vuoroa, tiedätkö, yli, niin kuin, ne oli vaikka tällaisella asenteella on siellä ollut. Joo. Ja sitten kun mä menen gringona, mä silleen, niin kuin, että hello, do you speak English? Ne oli, niin kuin, että mä yritän silleen, että saada selville, mitä vittua tää tapahtuu, kun mä en ymmärrä mitään, mitä ne kuuluu tai kaiuttaa. Niin se oli se, get the fuck out of here. Oh yes sir, oh let me see, what's your name? Se asenne muuttui heti aina, kun mä tulin silleen. Se vaan mua koheltiin kuin kunniaa vierestä siellä. Sitten hän sanoi, että hei, pitäkää järjestäkää tulkki tälle äijälle. Sitten siellä oli tulkki järjestetty mulle ja se kertoi kaiken. Joo, on siisti. Joo, kyllä mäkin odotan innolla nyt. Innolla kyllä on tätä kisaamista ja ihan mukavanhan nyt tässä ensimmäinen kuukausi, niin lähinnä pieniä muutoksia vaan tuohon ruokahommin. Mä aloitin käytännössä prepiin nyt tuossa kesäkuun alussa, mutta se oli vaan semmoista lähettä ruokien nostamaan ja muuta. No nyt sitten taas pyöräytettiin vähän eri tavalla, että sillä proteiineita ylemmäksi ja sitten hiilareita pikkusen alaspäin ja rasvaa tilalle siihen. Se on kuitenkin semmoinen, mikä aina toimii, että sitten jossain vaiheessa, kun laitetaan sitä kaasua enemmän, niin pyöräytetäänkin sitten ne rasvat sieltä poispäin ja nostetaan hiilaria tilalle ja proteiinia ehkä pikkusen lasketaan alaspäin, niin saapi sitä hyvät puusit. Mä uskon, että tässä kuukauden sisään aika paljon siistiytyykin toi kunto nyt ja katsotaan sitten elokuun alusta eteenpäin. Siitä on sitten tässä 15 viikkoa sen kisa ja eihän mulla paljon niin kuin silleen puotettavaa painoa ole. Lähinnä varmaan menee tämä dieetti ehkä niin, ettei tule sitä vaakaa juuri katsottua edes. Mikä onko sulla joku semmoinen niinku panostamisen kohde nyt, mitä priorisoitteko te jotain teidän suunnitelmassa? No kyllä se on edelleen toi pakareisi. Pakara-akseli se on, sinne vaatii, koska et sä oikein voi mennä tuonne pro-kisaan, jos sulla ei ole se perse aivan säkeillä. Ja miten se vaatii lihasta sinne.
se vaatii sinne pakaraan sitä. Eihän se saa sitä kireäksi, jos siellä ei ole lihasta. Se on vaan fakta. Mä luulen, että me ollaan ihan samassa veneessä tässä kuule. Et mä sain sen kireäksi, mutta se oli vähän niin kuin mun perse. Mellu sanoi, että sulla ei enää persettä ollenkaan. Niin. Se suli niin pois oikein tuossa. Niin. Mulla on ehkä niin, se, että mulla kerää rasvaa perset tosi paljon. Niin se näyttää offilla järkyttävän isolle, mutta sitten kun ollaan kireessä, niin ei se ollutkaan loppupeleissä niin paljon Juu. sitä. Niin, mä luulen, että mulla on kanssa, että jos mä vaan niin kuin nappaan vähän lihaa persessä sen takareita, niin se tekee jo semmoisen efektin, että se olisi kireempi. Kyllä. Sama se on mullakin tuohon, että sisäreit mulla on ihan jees. Ei siinä sama. Mitään. Ja nyt mä oon nyt saanut noihin etureisiin aika hyvin. Arinkin mielessä yleensä Ari on aika semmoinen kriittinen, että se ei kyllä oikeasti kehu. Eihän se niinku tyyli silloin, kun se pro-kortti voitti, niin eipä se juuri, mutta että no perhana, että hieno homma. Siis se tyyli on semmoinen, että ei se niinku turhaa mielistele eikä sano mitään semmoista, mitä ei tarkoita. Niin kuitenkin nyt sanoo, että on noi etureet on niinku hyvällä mallilla nyt tähän fysiikkaan. Ja mukava on niin itsekin nyt tietää, että on saanut sieltä ne takaisin, ja yläkroppahan nyt on kasvanut. No voitko sä vähän paljastaa tai auttaa mua nyt tässä tavalla, että mitä strategioita tai jotain suuntaan antavaa, millä te lähdette korjaamaan aluetta? Oletteko nostanut volyymin määrä, teet sä jotenkin 2 kertaa viikkoon, oletko sä laittanut isomman kalorimäärän sitä ennen, lepäät sä ennen sitä treeniä tai sen jälkeen jotenkin? Onko jotain no. niin tapoja tuossa kikkoja? No ei, se on lähinnä, kyllähän se pitää pikku, totta kai mitä enemmän sä treenattu ja palautua niistä, niin se on just tärkeää, että esimerkiksi treenijaon myötähän se tulee, että sä pystyt tekemään, no mulla esim. Nyt, niin mulla on nyt semmoinen niin kuin 3+2 jako, että siinä tulee sitten 3 treenissä tulee koko kroppa läpi ja sitten on 2 paikkotreeniä ja yksi niistä on niin kuin just silleen takaresi. Pakarapainotteisempi. Ehkä se on niin kuin ne jotkut liikkeet. Mulla nyt tekee omaa haasteensa se, että mä en niitä kyykkyjä mielellään en tee. Ja eikä se nyt se kyykky ole välttämättä sinne se persellekään se ainut liike. Että sinne pitää just jotain reversehyperiä ja sitten vetoja. Ne on kuitenkin ne siis vetoliikkeet semmoisia. Mä luulen, että mulla on vaan toi, että mulla on veto, siis suorialan veto on tosi heikko. Ja se on varmaan niin se syynä, että se näkee mulla on vittu pienet. Niin mistä se on syy? Se on se syy siinä. Pitäisikö sillä vaan uskata? Mä jotenkin, kun niin moni on vaan repässyt takareet niissä isoissa kuormissa. Vähän niin kuin se on, että kuinka hulluksi pitää vetää? Lähdetkö mitäänkin progressioon vai esiväsytäänkö mä ne eka? Ja mä, niin kuin, vai, niin kuin... Mut mistä me puhuttiin taas viime kerran, kun olin tässä, niin puhuttiin just sitä, mistä se yleensä loukkaantuminen tulee. Se tulee sitä liikkeenmuutoksesta. Että kun jos sä teet tasaista liikettä niin. lihaksella, jos sä puristelet sillä lihaksella versus se, että se rykäiset, se liikkeen muutos tulee olemaan niin kovan siinä, se yleensä napsahtuu, että tuolla kun takareisikoukistuksiakin porukka tekee, niin onhan meidänkin lähipiiristä tuttavan piiristä, niin sillä napsahdellut niitä takareisia. Ei nyt välttämättä ole revennyt kokonaan, mutta jotain revähtymää ynnä muuta tullut sinne, ja aina se kyllä yleensä tulee siinä, että kun kiristetään venytyksessä sitä, ja sitten lähdetään puristamaan napsa. Että siinä on... Hyvä vinkki, kuuntelijat, pysäyttäkää. Se siinä. Eli te alkaa, tavallaan jos puhutaan vaikka, että tämä on takareisi mun hauis, niin aukee, stop, ja stoppaatte sen niin kuin, ei täällä, vaan tässä, kun se on vielä lihaksella. Tässä se on sitten enää jänteellä. Eli jätät pienen koukun siihen, jolloin sä pystyt jännittämään sitä lihasta, ja sit sä lähdet puristaa. Ja sitten kun se lähtee liikkeelle, niin sitten voitte kyllä ampua voimaa sinne niin paljon kuin te haluatte. Mutta se vaan ei ole semmoista niin rykäisyä. Just noin. Toi on semmoinen ehkä, se vaan unohtuu monelle, koska yleensä sen ekovipi yli sen, eli kun sehän on helppo sieltä potkasta se liikkeelle se liike. Sä saat siihen puskettua siihen voimaan ja tulee vaikka kuinka isoja painoja sitä ylös. Mutta toi on semmoinen, niin kuin, vaikka tuo takareisi, niin miettii tästä 2-3 vuotta takaperin, jopa 5 vuotta takaperin, niin eihän me kun takareisia tein, niin eihän me juuri edes tuntenut sitä takareisia. Tiedätkö, kun takareisia teet vaikka etureisireenin jälkeen, niin se on vaan semmoista, tiedätkö, niin vaikka kuinka yrität keskittyä, niin sä et saa sinne samanlaista poltetta. Niin. Sä et saa sinne samanlaista poltetta, jonka helposti saat hauikseen. Mutta se, mikä itsellä siinä on, niin kun mä teen sen koukistuksen, venytän, niin pysäytän, staattinen jännitys ja sitten puristus. Eli ei vaan niitä venytys ja puristus, vaan no staattinen tätä. Venytys. Me tehdään Melissan kanssa
takarekoukistus samalla painolla. Ja aika lailla samat toistomäärät. Se, miten se toisto tapahtuu, missä voimatuotto tulee, paljonko se jännitetään sitä lihasta, time under tension, se on toki täysin eri. Mutta jos sä katsot vaan montako kertaa se kuorma nousee ylös, alas, ylös, alas tuossa asennossa, meillä on sama määrä kuormaa ja toistot aika lailla. Että... Kyllä, ja sitten, että miten sä sillä yläasennossa tai sillä ihan peak contractionissa saat puristettu sen takareijan maksimaalisesti, vai jääpikö se sille semmoiseksi, niin kuin, että se vaan käy, niin, mutta se ei käy, niin, ihan, niin. Se ei käy ihan pohjassa. Että tuo on semmoinen, mitä ainakin jos itse seuraan yhtä, mitä porukka tulla tekee salilla, niin se jää monella tekemättä. Tiedätkö, miten mä teen sen? Tai tämä on mun laite, mutta mä oon huomannut sen, mä opin tuon ihan muutama viikko sitten. Niin tätä mä en suosittele kenenkään tekemään, varsinkaan hauiksella. Mä demonstroin sen hauiksella. Eli mä vähän lähden nostaa lonkasta vauhtia. Eli aluksi tavallaan tulee se kereinen koukistus, ja sitten mä teen lopuksi tämmöisen vielä. Eli mä tavallaan mun nousee etureisi irti sit penkistä, ja mä lähden tekemään, tiedätkö, semmoista niinku selkäliikettä tavallaan. Niin jostain syystä mä vaan niinku saan semmoisen pienen nipistyksen sinne vielä sinne takaisin. Sä saat sen sinne, niin, kyllä. Se voi olla vaan mun laite siis, mutta siis... Niin se voi olla siinä eri laitteessa, niin. Erilaiset säädöt ja muut. Että sä et pysty normaalisti siinä tekemään semmoista aivan huippusupistusta välttämättä, niin, mutta siinä, no just siinä laitteessa, että se vaatii sen pienen pommun sieltä. Kyllä. Että tämmöisikin, mulla on tuolla varmaan vuoden, että tämmöisikin ihmiset saattaa oppia, vaan jos, hei nyt se napsahti, napsahti paikalle, tämä liike vittu. Kyllä, kyllä, mutta semmoisia. Okay. Laitellaanko purkkiin tästä iltaleikitykset sulle koiren kanssa. Hei Pekka, pidä selkä kunnossa. Älä kyykkää Smithis. Jos joku näkee Pekan kyykkäämään Smithis, käykö vetä sitä pataa? Saa tulla suoraan tuohon enää niin, että veri vallu. Saat ottaa sitä Instagramin kuvaa. Vitun Pekka. Okei. Okay. Hei, kiitokset. Ole hauskaa. Jeps, moro. Oli. Moro.